entinen salibändin pelaaja, mutta jota vähän niin kuin tituleerattu Suomen parhaaksi salibändin pelaajaksi, niin sit kun mä esittelin sen yhdessä sellaisessa puhelussa, niin sit mun piti oikein niin kuin, jotenkin mä niin kuin eka sanoin, että Suomen paras salibändin pelaaja, Niin. ja sitten mä niin kuin itse olisin, että, niin, että Suomen paras naissalibändin pelaaja, että minä jopa naisena koen sen, että kyllä mun täytyy tähän jotenkin niin kuin tähdentää, että tämä on naissalibändin pelaaja, että se vaatii meiltä niin kuin naisiltakin sitä, että miksi se nyt tarvii niin kuin jotenkin siihen vielä ekstra niin kuin, niin, mutta toisaalta jos sä sanoisit, että paras salibändin pelaaja, niin sehän ei pitäisi paikkaansa. Niin, paras salibändin pelaaja, joka on nainen. Niin. No, niin. Niin, miten sä sanot, että se pitää paikkaansa? Koska jos sanot paras salibändin pelaaja, se ei pidä paikkaansa. Niin, tai on se siinä niin kuin omassa... Naisissa.